Anna raitalle. Rakas päiväkirja. Tänään oli kamala päivä. Nyt Nellikin kiusaa minua. Täytyy keksiä jotain. Se mitä sä teit eilen raitalle oli tosi ilkeetä. Älä enää tee niin. Mhm. Tässä tää sun vihko. Kiitos. Toivottavasti se ei ole ihan niinkin pilalla. Joo. Mutta tästä kiusaamista sun pitäisi kertoa jollekin opettajalle. Mennäänkö yhdessä kertomaan? Niin. Joo. Mä voin kertoa. Siis miksi meidän niinku piti tulla tänne? Koska teidän piti pyytää anteeksi, kun te kiusaatte raitaa. Mä oon tosi pahallinen oikeesti. Oikeesti. Mä oon tosi pahallinen. Niin. No, anteeks! Se tarkoittaa sitä. Oikeesti, sano se. Miten sä tarkoitat sitä? Anteeks. Okei, saatte anteeks. Ollaanko ystäviä? Mulla ei ole ikinä ollut paljon ystäviä. Joo. Joo. Jee! Yeah!